Nyt ollaan tultu tänne Tampereelle ja ollaan täällä Enikon tiloissa tutustumassa vähän tämmöisiin isompiin akkusysteemeihin, että nämä ei ole enää ihan mitään kotiakkusysteemiä. Ei. Kerro nyt ensin vähän, että kuka täällä meitä opastaa? Tervetuloa. Täällä opastaa Koskelan Topias, Enikon myynti- ja kehitysjohtaja. Ja vähän olisi sitten tarkoitus tutustua tämmöiseen teollisen mittakaavan sähkövarastoihin. Joo, tää ei ole enää ihan mitään autotallibisnestä. Ei. Näin ei valitettavasti mene kotiakkuluokkaan. Että eivät ole sisäasenteisia kylläkään. Joo. Tehty ulos ihan pohjoisiin olosuhteisiin ajatellen. Parempaa sähköä? Kyllä. Se, jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Jos sä haluat pestä edullisesti autoa, niin kannattaa mennä sitten Neste Easy Washiin. Täältä saa kuukausi hinnoittelulla pesuja ja uudet asiakkaat saa nyt vielä 50% alennuksen koodilla BOO50, BOOO50. Käy ihmeessä käyttää se. Aloitetaan nyt siitä, että miten nämä auttaa sähköautoilijoita, nämä isot akut. Nämä on oikeastaan sähköisessä liikenteessä, siellä DC-latauksessa, suurteholatauksessa tukena monillakin eri toiminnoilla, esimerkiksi tehoa leikkaamassa silloin, kun tietyillä verkkoyhtiöillä on tehomaksupohjaisia esimerkiksi talvikuukausia, tiettyjä kellonaikoja, niin näillä pystytään sitten merkittävästi tällaisilla latausoperaattoreilla niin leikkaamaan kustannuksia sitten tehomaksuissa. Se ei oikeastaan näy sitten sähköautoilijoille yhtään millään lailla, eli samaa sähköisiltä tulee kuin verkostakin, mutta sitä on varastoituna näihin akkuihin, mitä näissä on sitten niitä hetkiä varten, kun tulee sitten vaikka latauskentälle useampi sähköauto kerralla ja aiheuttaisi. Ja sitten myöskin tilanteita, että esimerkiksi halutaan rakentaa vaikkapa yli megawatin latauskenttä ja verkkoyhtiöltä ei ole saatavissa kuin vaikkapa puolet siitä liittymäkoossa ja kuitenkin tulee hetkiä, milloin yli 500 kilowattia pitäisi saada tuupattua niihin autoihin, niin silloin sitä voidaan ottaa näistä akuista. Aivan, eli täällä varmistetaan, että sähköautoille saa aina tehot, vaikka juurikin näin. Heikommatkin narut siihen. Kyllä, ja ne voi olla vuosiakin, että verkkoyhtiöllä ei alueella ole kehitystä tapahtumassa infraa ja sitten voidaan esimerkiksi tehdä niin, että tämmöinen latauspisteoperaattori sitten 3 vuoden päästä saa riittävän ison verkon, niin hän voi sitten rekka-auton kyytiin napata tällaisen kyytiin ja viedä seuraavalle saitille. Aivan. Mutta siis periaatteessa tämä on vähän niin kuin, että pikkuhiljaa lirutellaan sitä sähköä ympäri vuorokauden tuonne akkuun ja sitten se sähköautoilija tulee ja imasee hirveät tehot siitä. Kyllä. Ja sitä voidaan myös liirutella vähän nopeamminkin, eli näissähän on kuitenkin älyä sit sen verran, että katsotaan sitten sitä spottihintaa, että minä hetkenä esimerkiksi seuraavan 10 tunnin aikana, kun ei ole sähköautoja, niin kannattaa ladata se täyteen, eli haetaan se halpa tunti sieltä sitten. Niin, eli sillä varmistetaan, että meillä on myös sopivan hintasta. Juurikin näin. Hinnat pääsi pompsahtamaan. Kyllä, juurikin näin. Joo. No vaikuttaako tämä nyt sitten johonkin aurinkosähkötoimijoihinkin? Ja muihin tällaisiin tuulivoimaloihin ja muihin. Kyllä. Voidaan puhua hybridvoimalaitoksista sitten, kun lyödään sähkövarastoa. Ja Enikona tosiaan ollaan tehty ja ollaan koko ajan tekemässä ihan vesivoimayhteyteen, on aurinkovoimayhteyteen sekä sitten siellä tuulivoimassa. Se periaate, mitä kotiakkumaailmassakin puhutaan, että ei haluta päivällä tuotettua aurinkoenergiaa, mitä itse ei saada käytettyä, niin myydä esimerkiksi halvalla sit sinne verkkoon, niin se voidaankin varastoida akkuun ja myydä kalliina hetkenä. Sama pätee myös täällä ihan isommassa luokassa. Miten sitten yritykset hankkiiko ne omaan käyttöön näitä? Kyllä hankkii. Eli just voidaan puhua tällaisesta kaupallisesta ja teollisesta segmentistä meilläkin, eli muutamasta 100 kilowattista muutamiin megawatteihin ja energiaa aika usein on sitten tuplamäärä tehoon nähden ja tulevaisuus on aika lailla varmaan semmoista 3 ja 4 tunnin akusta puhutaan, mitä sitä energiakapasiteettia sitten vasten varastoidaan. Eli täälläkään ei puhuta niin kuin koko vuorokauden tai viikon tai kuukauden varastoista, vaan se on aina niin kuin tunteja. Kyllä me puhutaan eli C-reitistä yleensä 0,5C on aika lailla se termistö, mitä käytetään, ja sitten se kansankieli on 2 tunnin akku, ja 0,25C olisi sitten 4 tunnin akku. Muutamia vuosia sitten tehtiin vielä tämmöisiä tunnin akkuja 0,75C, mutta tänä päivänä se markkinatuotto ja käyttötarve on aika usein siellä +2 tunnissa, mihin tarvitaan, mutta harvemmin näitä tarvii kuitenkaan, mikä 16 tuntiin se rupeaa olemaan jo vähän kannattamatonta investoida kuitenkaan akkuenergiaa niin pitkään aikaa. Te näyttää olevan täällä näin niin kuin sähkötrukkejakin ihan. Joo, kyllä vain. Kyllähän me koitetaan tässäkin paikallispäästöttömästi omassa toiminnassa niin pitkälle, kun liikutellaan tässä akkuja ja konverttereita. Puhutaan kuitenkin sadoista ja tuhansista kiloista mitä hallissa. Ja katosta löytyy sitten kraanat myöskin 25 tonniin asti. Eli
Okei. valmiimpaa moduuliakin liikutellaan näin ja sitten kun mennään yli 30 tonnia, niin ollaan jo myös sitten tällaisissa ilmatyynyliikuttelussa. Okei. No mennäänkö me sitten katsoa, että mitä sieltä kontista löytyy? Näin tehdään. Nyt ollaan tässä akkukontin. Miksi te sanotte näin? Master Unitti. Eli Master Unitti. kyllä, tämä on niin sanottu isäntä sitten tälle sähkövarastolle ja tää löytyy jokaisesta sähkövarastosta ensimmäisen oven takaa. Ja Okei. tästä löytyy sitten kaikki hallinta, mitä tähän sähkövarastoteknologiaan liittyy. Eli tilana se on jo lähtökohtaisesti valmistettu niin, että jos talvella esimerkiksi tai huonolla sadekelillä huoltomiehen tai naisen tarvitsee mennä tänne, niin pääsee sitten sateensuojaan ja sieltä löytyy integroitu näyttö, mihin pääsee läppärillä. Ja toki meillä on myös malleja, missä on sitten ihan paikallisesti käyttöliittymää tehty asiakkaalle tähän oveen ulkopuolelle, ulkoiseen lasiin, mutta tästä saadaan kaikki sähkövarastoteknologiaan liittyvä automaatio samaan kasaan ja PLC, eli puhutaan siitä logiikasta ja tietokoneesta, mikä valvoo ja on sitten etäyhteydellä meidän Enico MC:nkin, niin lähtee tästä. Siihen tulee konverttereista tehotiedot, akustosta, energia, lämpötilahallinta, jäähdytys, paloilmaisia järjestelmät, sammutusjärjestelmät ja sitten sähkön jakelu. Ja myöskin sitten vaikkapa keskijännitelaitteissa niin pystytään varustamaan tämä omakäyttömuuntajalla pienellä tähän lattiaan, eli pystytään muuttamaan sitten tuolta 690 volttia virtakiskoilta näille laitteille sopivaksi. Sitä kautta, jos verkko tippuisi alas, mihinkä itse sähkövarastoon liittyneenä, niin tämä jatkaisi elämää sitten akuston perässä omakäyttömuuntajan ansiosta. Eli ei tarvita erikseen sitten asiakkaalta tämmöistä auxiliary-sähköä. Joo. Onko täällä se PLC tässä? Siinä taitaa olla ainakin yksi osa tietotekniikkaa, eli Enicona käytetään oikeastaan yli 90% kaikesta teknologiasta on eurooppalaista teknologiaa ja Beckhoffin automaation päälle me ollaan aika lailla rakennettu oma koodimme ja ohjelmapuoli. Mutta on sillä niin tosi siistin näköistä ja väliä, ettei ole kaikkeen tungettu sellaiseen pieneen purkkiin. Että täällä on niin kuin... Kyllä, juuri näin ja tästä täytyy meidän asennusosastoa ja työjohtoa tietysti kiittää, että on viimeisen päälle tehty laadukkaasti aina kaikki. Onko tämä sitten jotain tyhmempiä akkumoduuleja, joita tämä sitten kommentaa, tämä Masteri? No kyllä, me voidaan sanoa, että siinä on Master PMS-kin, eli Battery Management Systeemi, niin löytyy tästä ja se saa sitten tuolta räkkitasolta akuista tiedon ja myös sitten ihan sieltä akkutasolta kaikki samaa ja sitä kautta meille tänne toimistolle ja tietokoneen näytölle kaikki, mitä meillä on maailmalla asennettuna näitä. Joo. Mä katsoin, että tässä on tämmöinen ikkuna, mutta tämä ei olekaan vissiin ikkuna, vaan tämä on sammutusluukku. Kyllä vain. Eli turvallisuus on meille kaiken A ja O ja näähän on kaikki niin kuin paloviranomaisen kanssa yhdessä suunniteltu alusta alkaen. Eli täältä löytyy kaikista akkutiloista ei 60-luokan paloeristys, salkromi, aerosoli. Se tarkoittaa, että 60 minuuttia kestää ennen kuin se palaa läpi. Kyllä, juuri näin. Ja sitten kun meillä on vielä 2 moduulia rinnakkain, niin me puhutaan, että meillä on E160 sitten yhdessä. Ja näissä on salkromi, aerosolipohjainen sammutusjärjestelmä, mutta sen lisäksi, eli jos se lämpökarkaaminen pääsisi tapahtuu sitten siellä akussa ja savukaasut pääsisi muodostumaan, niin meillä on paineenpurkauskalvo sitten 100 millibaarissa laukeava tuonne toiselle puolelle, eli jos paloviranomaisen tarvitsisi täältä avata ovet, niin ei tule sitä vaaratilannetta, että nämä pamahtaisi ihmisiä päin, vaan savukaasut pääsee purkautumaan, mutta jos olisi todellakin tilanne, että olisi liekeissä, niin näistä löytyy sitten vedentäyttöaukko. Eli akku saadaan uimaan sinne ja niin kauanhan sitä sitten uitetaan vedessä, että se jäädytetään alle sen leimahduspisteen. Joo. Voidaan rajata niin sanotusti palo yksittäiseen moduuliin. Joo. Se aerosolisammutus. Siis se on eri kuin jauhesammutus. Se on eri. Se ei ole sotkeva ollenkaan. Eli laitteet pystyy sitten jatkaa elämäänsä ja myöskään ei ole ihmiselle vaarallinen. Joo. No nyt täällä on sitten jotain kiiltäviä metalliliuskoja. Mitäs nää? Täältä löytyy vähän virtakiskojärjestelmää. Eli onko tämä nyt niinku joku pääsyöttö vai? Nimenomaan. Eli jos me mentäisiin nyt sitten pienjännitteellä esimerkiksi 400 voltilla, mikä Suomessa käytössä on, niin suoraan sitten vaikkapa siihen latauskenttään syöttävään keskukseen, niin me tultaisiin maasta tuolta ulkopuolelta kourulle ja tästä sitten
sisään katkaisijalle ja tämä on aina etäohjattava meille ja koko luokka. Tämä on katkaisija vai? Se on nyt vähän järeempi, isompi. koska me puhutaan tässä luokassa sitten taas jo megavateista, mikä tämä kyseinen modulaarinen sähkövarasto on menossa. Eli tämän kyseisen sähkövaraston perään tulee sitten vähän lisää noita tehoyksiköitä ja akustoja, mutta jokainen katkaisija mitoitetaan tietysti aina sen niin kuin järkevällä koko luokalla, mikä on tarpeellinen. Ja pienimmillään ne voi olla muutamissa sadoissa ampeerissa, sitten pienempiä sitten on vähän tuhansissa ampeereissa. Mutta siitä jaellaan oikeastaan, että nämä on kaikki etänä ohjattavia, eli jos tulisi trippaus, niin me saadaan näistä tiedot ja välitetään myös sitten valtion kantaverkollekin reservimarkkinoita ajatellen, niin katkaisijatieto on olennainen tieto ja on yksi, mikä saadaan näistä, mutta siitä lähtee sitten tämä meidän virtakiskojärjestelmä, mikä eroaa tyypillisistä sähkövarastoista, mitkä rakennetaan merikontteihin ja tällaisiin erilliseen, puhutaan step-up-muuntajista ja keskitetyistä konverteriyksiköistä, niin kun meillä ne on kaikki integroitu, eli ei tarvi minkäännäköisiä kaapelointeja suorittaa sitten siellä työmaalla, että tämä tulee valmiiksi testattuna jo virtakiskojärjestelmät rakennettuna, niin nämä oikeastaan kutsumme Uniksi näitä sitten tämmöinen, vaikkapa nyt sitten pienjännittely, jos mietitään, että täältä löytyy 175 kilowattia tehoa tarjoava Danfossin valmistava konverteri 400 voltilla ja näitä olisi sitten 4, niin meillä olisi 700 kilowattia tässä ja energiaa tuommoinen reilu 1600 kilowattituntia. Ja näitä voitaisiin lyödä sitten perään tonne lisää ja sitä kautta sitten tämä AC-virtakiskojärjestelmä myös noudattelee Kirchhoffin lakia, eli virtapistämys suurimmillaan, sijaan paksuimmillaan kuparia ja se pienenee loppua kohden ja yläpuolelta löytyy sitten DC-virtakisko, missä sitten on akustot luonnollisesti kiinni. Eli siis tuolla näkyy nämä. Siellä on sulakkeet sitten jokaiselle. Virtakiskon. Kyllä, jokaiselle konverterille on oma virranottonsa sitten siitä. Ja ne tulee sitten tämmöisillä joustoliittimillä toisiinsa työmaalle, eli jos yksi tämmöinen 20 000 kiloa painava moduuli viedään työmaalle ja seuraava tuodaan sitten nostoautolla perään, niin nämä liitetään toisiinsa ja asentajat sitten tekee mekaaniset kytkennät ja testaustyön. Eli siis tämä muuttaa nyt sen 400 volttia DC-ksi? Konverterit, kyllä. Nämä tässä muuttavat. Niin. Kyllä. Ja sitten vastaavasti ne muuttaa sitten tuolta akkupuolelta, riippuen ihan sokkitasosta, mutta siellä voisi olla esimerkiksi 1300 volttia vaikka akustojännite ja se muutetaan sitten taas täältä DC-puolta AC-ksi molempiin suuntiin. Voidaan verrata vähän tämmöiseen niin kuin inverterimaailmaankin, mutta aika tyypillisesti aurinkosähkömaailmassa on tutumpi monelle, niin kuitenkin muutetaan se aurinkosähkö DC-jännite vaan AC-ksi eikä enää toiseen suuntaan. Niin me käytetään terminologialla konverteria, koska tässä tehdään molempiin suuntiin muunnosta. Mutta tarvittaessa esimerkiksi sähköautojen latauksessa hyötysuhdetta parantaessa, niin sama konverttiteknologia löytyy myös DC-DC-muunnoksella, eli meillä voisi olla suoraan ton alapuolen kautta niin kytköksissä sitten DC-verkko, jos latauslaite olisi semmoinen, että se kykenisi ottaa tasasähkön, niin saataisiin aina muutama prosentti sitä latauslaitteen hyötysuhdettakin nostaa. Just. Ei muunnoksia olisi vähän vähemmän. Juurikin näin. Ja se on varmastikin se tulevaisuuden asia, mikä on osa tätä. No mennään katsomaan sitten niitä moduuleja. Mennään katsomaan. Nyt ei päästy vielä akkumoduleihin, mutta mikäs pömpeli tämä on sitten? Joo, tässä voidaan sitten puhua TU-yksiköstä, eli Transformer Unit muuntajayksikkö Transformeri. Suomeksi. Juurikin näin. Joo. Näin. Mä oon nähnyt sellaisia leluja. Tämä on käytössä sitten, kun mennään keskijännitteelle, eli se äskeinen moduuli Master Unitti, mistä löytyy se pienitesähköjakelu, niin voidaan tarvittaessa myös sitten esimerkiksi, kun mennään oikeasti megawattiluokan vaikkapa raskaan liikenteen latauskentille ja puhutaan useimmista megavateista tehoa, niin voidaan liittää sitten sinne keskijännitteellekin suoraan tämmöinen. Mikä on keskijännite? Suomessa oikeastaan 20 kilovolttia, eli 20 000 volttia on meillä yleisin keskijännite. Ja, eli se on semmoinen, mikä tulee niitä avojohtoja pitkin? Sitä on sekä avojohtoina että sitten paljonhan tätä säävarmaa verkkoa monet isot verkkoyhtiöt vuosia rakentaneet, eli maakaapeloinnit myöskin sitten, ja voidaan puhua esimerkiksi puistomuuntamosta. Tämä on hyvinkin verrattavissa vastaavanlaiseen, mitä latauskenttien reunoista löytyy tämmöisessä suurteholatauslaitteessa. Tämä voidaan oikeastaan varustaa pelkästään sopivan kokoisella muuntajalla, mikä se tehotarve on. Me käytetään kuiva
muuntajia, eli ilmaeristeisiä. Ei Öljyä, mitä yleisesti käytetään ja puhutaan, tietysti ne on halvempia, mutta meillä on sitten päästöarvot yksi asia ja toinen on se, että perustuksiin ei tarvita minkäännäköisiä muuntajan ylivuotoaltaita. Erona tässä on tietysti siihen, että kyllähän se on totta, että öljymuuntajat pakkasella ja näin toimii hyvin ja ne on vähemmän eristettyjä yleensä ne perinteiset puistomuuntamokopit, mutta meillä on näissä sitten kuitenkin omaa suunnitteluteknologiaa, tämä lämmönhallinta ja ilmanvaihto, että selvitään myöskin näillä kuivatyypin ja ilmaeristeisillä. Ja se voidaan oikeastaan kytkeä sitten ihan suoraan asiakkaan keskijännitekoneistoon, mikäli asiakkaalla on vapaita lähtöjä sitten siellä vaikkapa latauskentän muuntamolla. Monesti on myös sellaisia tapauksia, että asiakas on tilaamassa uuden sähköliittymän ja tässäkin tapauksessa niin me pystytään sitten varustamaan tämmöisellä ilmaeristeellisellä kompaktikoneistolla. Eli tähän voidaan käytännössä tuoda nyt sitten se verkkoyhtiön liittymä suoraan ja sen jälkeen täällä on toinen lähtö sitten tälle sähkövarastolle. Ja mikäli asiakas vaikka haluaisi oman kiinteistönsä, se voi olla vaikka kauppakeskuksen syöttö tai latauskentän uusi muuntamo, niin tähän pystytään varustamaan sitten näitä kennoja niin, että siitä saa useampia lähtöjä eikä tarvita toista erillistä muuntamokoppia, kaksinkertaista investointia. Okay. Eli sinänsä tämä on aina niin kuin integroitu paketti osana, mutta asiakas saa päättää toki, että haluaako ostaa itse muuntamo, josta me voidaan tulla ihan täysin pienjännite. Ja jännitetyypeistä ehkä sen verran vielä, että me käytetään keskijännitepuolella itse 690 volttia pienjännitteellä silloin, kun meidän toimitus sisältää muunta ja me saadaan silloin noista konvertereista 300 kilowattia kappale näissä alle 2 megawattisissa sähkövarastoissa. No nyt meillä on sitten täällä jo vihdoinkin näitä itse akkumoduulejakin näkyvissä. Nämä on vähän tutumman näköisiä. Kyllä. Mitäs speksiä näille nyt sitten on? Näissä on semmoista speksiä kuin, että 407 kilowattituntia aina meillä räkkitasolla muodostuu näistä 8 reilu 50 kilowattituntisesta akusta ja niissä on sitten kaikissa toi räkkitason akustohallinta siellä yläpuolella ja sitten myöskin nestekiertoinen jäähdytys, joka sitten on Rittalin kanssa suoritettu näillä oviasenteisilla jäähdytimillä. Se on se jäähdytin. Kyllä. Tässä on neste- ja ilmakiertoiset jäähdytykset akustolle ja tämä nimenomainen Enico Jupiteri nimeä kantava moduuli menee sitten näillä pienemmillä akkuräkeillä ja sitten meillä on Enico Jupiter Nova nimeä kantaa sitten isommat, mistä löytyy vastaavalla lailla, mutta paljon syvemmillä akuilla, niin räkkitasolta 836 kilowattituntia. Joo. Sitten se ero on myöskin näillä kahdella yksiköllä, että me äskeisiä, mitä esiteltiin, niin oli ilmajäähdytteiset konverterit siellä 300 kilowatin tepeissä, niin ne on ilmajäähdytteisiä ja sitten ne on ihan ulkoilmankaan kosketuksissa, mutta kun mennään yli 2 megawattiin, niin me käytetään sitten Danfossilta nestejäähdytteisiä vastaavaa tuotesarjaa, niissä mennään sitten jo 1,2 megawatin stepeissä aina sitten 10 megawatteihin. Paljon yksi tuollainen moduuli painaa? Yksittäinen moduuli taitaa painaa jotain 300 kiloa näissä. Joo. Semmoinen 10 000 kiloa on meiltä pienin lähtevä sähkövarasto painoltaan. Joo. Eli tuo on niin periaatteessa yksi tuommoinen keskivertoauton akku 50 kilowattituntia. Kyllä, sillä voisi pieni Nissan Leaf käytännössä, niin. Mutta on tehty tietysti toi virran purkukäyttäytyminen aivan erilaiseksi, että näitähän ajetaan niin kuin äkkiä 50 kertaa pienemmillä kuormilla tämmöisessä reservienergian markkinakäytössä ja myös niin kuin siinä joustossa, kun taas perinteistä sähköautoahan kurmuutetaan. Ja täällä on niin kuin oikeastaan trendi täällä sähkövarastomaailmassa tämä LFP-kemia ja NMCtä on myös ollut aikaisemmin, mutta kyllä se on ihan kustannussyistä, niin LFP on tällaiseen käyttötarkoitukseen 10-15 vuodesta, mitä näillä lasketaan elinkaaria. Niin 8000 sykliä on oikeastaan aika lailla se mitä jokainen akustovalmistaja tänä päivänä vähintään lupaa näille elinkaaren ajaksi. Sitten riippuen markkinapaikoista ja käyttökohteesta, niin kaikkea alle 1 syklistä noin 2 sykliin niin on ympäri Euroopan sitten käyttötasot, mitä vuorokaudessa näitä 0-100 ja 100-0 puretaan ladataan. Eli siis sanoit 10-15 vuotta on niin kuin laskennallinen käyttöikä. Kyllä se aika lailla tuommoisessa reservienergiamarkkinakäytössä Suomessa. Ja sitten jos mennään tästä vähän tuonne Baltiaan, missä on tällä hetkellä aika lailla oma maailmansa siinä markkinassa, niin siellä voidaan puhua, että nämä on jopa 6 vuodessa ajettu sitten valtavilla yli 750 syklimäärällä, mutta se on aika lailla sitä paikallisesta markkinasta kiinni, että Suomessa ja tämmöisessä sähköautolatauskäytössä niin
aikalla 10 vuotta helpostikin tehtävissä, ennen kuin tätä tarvii lähteä kierrättämään. Joo. Miten paljon komponenteista tai osista tulee Suomesta vai? Kyllä siitä oikeastaan yli 40% tulee sinänsä, että runkorakentaminen on täysin täällä Suomessa tehtyä. Käytetään esimerkiksi Sandvikin ja Avantin kanssa samaa toimia kuin XO Metalli yhtenä partnerina ja tekee todella hienoa jälkeä ja ammattimaisesti rungot meille, että kaikkea ei pyritä itse tekemään toki, että mekaniikka, sähkösuunnittelu on täysin omaa ja paljon kumppaneilla sitten valmistetaan ja myöskin sitten nämä akkuräkit niin tulee partnerilta. Ja Danfossi luonnollisesti valmistaa Vaasassa tehoelektroniikkaa, Salcromi on suomalainen ja Rittali on toki sitten Italiassa tekee näitä jäähdyttimiä ja Saksasta tulee paljon myöskin komponentteja liittimiä. Paljon oikeastaan niin kuin metallirakentaminen on kaikki oikeastaan Suomessa. Joo. Nyt nuo jäähdytysletkut ei ole vielä kytketty mihinkään, niin mihin ne sitten kytketään? Ne kytketään sitten tähän Rittalin laitteeseen, eli nyt ollaan messulaitteessa, mikä on puoliksi tyhjä ja tässähän on normaalisti meillä jääkaappi sitten. Okei. Messukäytössä, mutta muuten olisi vähän letkut edessä esitellä tätä, jos ne olisi kaikki kytkettynä. Joo. Mikä tää? Siinä on nyt se Salcromi aerosolipatruuna. Se löytyy siitä. Se on hyvin tuttu varmasti monelle teollisuudenkin toimijalle ja vastaavanlaisia. Onko nämä jotain vakioliittimiä, mitä näissä käytetään näissä jäähdytyksissä? Kyllä. Meillä löytyy esimerkiksi, voidaan sanoa merkki nimeltä Vossi. Löytyy aika paljon autoteollisuudesta, niin täysin sama valmistaja tekee liittimet ja putket. Ja onko tässä niinku tällainen joku jäähdytyslevy, mihin toi menee? Kyllä vain. Tämä on se jäähdyttävä. Se on juurikin se jäähdyttäjä. Jokaisella akkuvalmistajalla on omanlaisensa. Joo. Yksi semmoinen insinöörien kiva pikku lisäasiakkaita ajatellen on myös sitten LED-nauhoitus, eli latauskentillä, kun näitäkin erilaisia brändejä löytyy ja latureissakin on valoja, niin tällä voidaan ihan samalla lailla indikoida sitten, että mitä tämä esimerkiksi onko vikatilassa punaisena, vihreänä toiminnassa, sykkiikö se valo, tietyt kaikki valon kirkkauden säädöt, niin asiakkaat saa päättää kyllä ja samalla lailla näitä saa sitten brändiväreihin, että meillä asiakkaana muun muassa vaikka Ritsaatsi, niin on niin kuin omien latauskenttiensä osalta halunnut omilla brändiväreillä, että nämä on mahdollisimman huomaamattomia siellä kentällä sitten. Näitä saa sitten myös niin kuin maalattua mihin tahansa. Näitä saa maalattua ja tarrotettua ja muotokieli on muuten pyritty tekemään niin kuin mahdollisimman hyvin sinne lataussaitille hukkuvaksi ja sillä ei vähemmän huomioon herättäväksi. Ja tämä on aika yleinen ralliväritys, mikä löytyy ihan tavallista muutamoista, niin sopii sinne rinnalle, mutta se on aina kuntakohtaista ja kaupunki, mikä asiakas sijoittaa ja mikä sopii päättäjille sitten monessakin kohteessa. Mutta. No nyt sitten kun työkoneet ja työmaatkin sähköistyy, niin onko te jotain pienempiä siirreltäviä varastoja? Joo, kyllä vain. Eli me ei tehdä ihan tämmöisiä perinteisiä henkilöautolla tai pakettiautolla vedettäviä mobiilivarastoja, mutta kuorma-autolla kuitenkin rekoilla. Ja ollaan tehty vuosia sitten jo ensimmäisen sukupolven tämmöinen mobiilisähkövarasto, missä on ollut ihan integroitua DC-latauslaitetta. Ja nyt ollaan sitten oltu siinä vähän edelläkävijöitä siinä mielessä, että se markkina ei ollut ihan valmis ja kysyntä vielä siihen, että Norjaahan Suomi tosi paljon seuraa. Norjassa on esimerkiksi isommissa kaupungeissa jo kielletty dieselgeneraattorit ja kaivureiden paikallispäästöt on oltava nollassa ja sitä kautta sitten Suomi on seurannut perässä ja tännekin on tullut jo rakennustyömaille sähköisiä kaivinkoneita ja nythän sitten se ongelma on monesti jossain, että siellä ei ole riittävän kokoista sähköliittymää, ei tarpeeksi saada varavoimaa ja sitten kun lainsäädäntö seuraa siinä perässä päästöasioissa, että dieselgeneraattorikin kielletään, niin ollaan myös kehittämässä nyt uuden sukupolven tämmöistä mobiilisähkövarastoa, mutta noin 10 000 kilon painoluokassa varmaan mennään, mutta sitten taas tämmöisiin peräkärrymalleihin nähden niin saadaan energiaa melkein megawattiluokkaa ja tehoa kuitenkin 350 kilowattia. Ja pystytään sitä kautta, eli tämmöiset isommat vuokrayhtiöt, kuten vaikka nimeltä nyt sanoo Ramirentti, niin pystyisi esimerkiksi sitten vuokraan asiakkaillensa meidän valmistamia sähkövarastoja, mihin me sitten kuitenkin tarjotaan täällä elinkaaripalvelut ja huollot ja käytettävyystaso kuitenkin pidetään aina korkealla. No sitten vielä elinkaaresta, niin miten näille sitten tapahtuu, kun se 10-15 vuotta tulee täyteen ja syklit, niin miten ne kierrätetään? Se on vielä hyvä kysymys Suomessa, että kuka sen suorittaa. Että isoimmat kierrätyslaitoksethan tällä hetkellä LFP-kemialle tutkii mahdollisuutta rakentaa ja niitä on ympäri maailmaa tietysti samoja haasteiden edessä, että kun näitä nyt laitetaan sitten isojen voimajohtojen ja
keskijännitejohtojen läheisyyteen ja sinne myöskin kotiolosuhteisiin, että mihinkä ne LFP-akut sitten viedään kierrätykseen. Et Suomessahan on tuottajayhteisö, joka vastaa näistä teollisuuskokoluokan akuista. Me ollaan osaomistajana ja mukana siinä myöskin toiminnassa ja Rexeri sitten vastaa elinkaaren päätyttyä siitä, että kierrätyskumppaneille kaikki nämä tuottajat pystyy viemään ne. Ja tällä hetkellähän malli on sitten viime vuoden elokuusta lähtien sellainen, että näistä maksetaan etukäteen kierrätysmaksu, kun nämä asetetaan markkinoille. Eli tyypillisestihän nyt, jos mietitään lyijyakkoja tai muita, niin niissähän maksetaan vasta sitten, kun viedään kierrätykseen. Mutta tässä on nyt semmoinen mittakaava oikeastaan koko luokassa Euroopassa, paljonko satoja gigawatteja näitä laitetaan, että Euroopassa pelätään sitä, että ei ole tavallaan elinkaaren 10-15 vuoden päästä sitten niitä maksajia kierrätykseen ja ne jää yhteiskunnan vaimaksi, niin sitä kautta pyritään nyt sitten jokainen maa soveltaa omalla laillaan tätä EU-lainsäädäntöä, että luottavatko siihen, että tuottajat saavat kerättyä rahat ja maksettua, kun on kierrätyksen aika. Ja osa maista, kuten Suomi ja Ruotsi, kerää jo siinä vaiheessa, kun se asetetaan sinne markkinoille. Ja se on erittäin tärkeä asia. Mekin sitä yhteistyötä tehdään niin sanotusti kilpailijoidenkin kanssa, että me saadaan kaikki pelaamaan yhteisillä säännöillä tässä asiassa. Että ei myydä sitten halvalla sen takia, että ei hoidettu kierrätysasioita. Ja viranomainen pyrkii parhaansa mukaan toki tähän keksimään tapoja ja saamaan kiinni. Mutta siis niin kun laskussa on sitten eriteltynä se kierrätysmaksu? Kyllä, ja se menee tällä hetkellä niin, että silloin kun se asetetaan markkinoille, niin sillä hetkellä oikeastaan sitten muodostuu raportoitavaa Rexerille ihan kilogrammoissa, että montako kiloa, eli jos me puhutaan vaikka tuosta akkumoduulista, niin 6 kiloa painaa tuommoinen 1 kilowattitunti. Ja siitä sitten, kun laskee, että on ihan julkista tietoa, niin tällä hetkellä maksaa tämmöisen yli 50-kiloisen teollisuusakun kierrätys on 50 senttiä per kilogramma. Joo. Ja jos meillä on 10 000 kiloa, niin sen verran sitten asiakkaan pitää maksaa siinä vaiheessa, kun se asetetaan sinne markkinoille kierrätysmaksu etukäteen, mutta siitä ei tarvitse sitten murehtia 10-15 vuoden päästä, niin se on sitten hoidettu käytännössä se maksu. Okei. No mitäs tämmöinen nyt sitten maksaa kuitenkin? Se varmaan kiinnostaa kaikkia, niin. Että paljonko tuommoisesta joutuisi pulittamaan sitten? Kyllä. Alvi nolla maailmassa kun ollaan, niin kyllä me lähdetään muutamasta 100 tonnista tuollaisessa 350 kilowattisessa ja tupla energiamäärässä ja sitten isomman verkkomittakaavan, missä tulee kuitenkin mukaan sit kuljetuskustannusta ja asennusta ja muutenkin kuin itsessään vaan se sähkövarasto, niin puhutaan tietysti miljoonista, kun ollaan monissa megawateissa. Ja Enikohan keskittyy tämmöiseen 350 kilowattia ja 50 megawattia teholuokkaan, eli ei kuitenkaan kilpailla Teslan tai Wärtsilän kanssa siellä sadoissa ja jopa gigawateissa. Niin. Keskisuuri peluri. Joo. Minkä verran näitä on nyt sitten toimitettu? Ja meneekö ne Suomeen vai ulkomaille vai molempiin? No Eniko on 2021 alkaen ensimmäiset pilottiversiot toimittanut oikeastaan Norjaan ja sitten Suomen markkinoilla. Ja ne on ollut silloin vielä tämmöisiä muutaman 100 kilowatin tehoisia laitteita ja tässä viimeisen parin vuoden aikana on sitten kasvettu jo megawattiluokassa. Meidänkin keskikokoluokka on yli 4 megawattia oikeastaan teholtaan ja voitaisiin sanoa, että meillä on niinku asiakkuuksia tässä Pohjoismaissa ja Baltiassa niin yli 30 kohdetta toimitettuna ja sanotaanko näin, että tässä viime ja tämä vuosi niin on tilausmäärät huimasti kasvaneet, eli meillä on toimituksessa sitten useita kymmeniä megawatteja tällä hetkellä. Et aikaisemmin Enikokin on ollut aika paljon tämmöinen kaupan ja teollisuuden sateissa kilowatissa muutaman megaan toimittaja. Nyt meillä on suurimmat jo yli 10 megasia teholtaan. Joo. Akkujen määrä, mitä lähtee maailmalle jatkossa seuraavina vuosina, niin tullaan puhumaan ihan varmasti gigawateista. Joo. Eli uutta hallia pitää alkaa kohta katselemaan. Se on juuri näin. Aina kun päästään uusiin tiloihin, niin muutama 1000 neliö ei riitäkään. Niin. Sama homma henkilöstön kanssa, että just kun saadaan toimisto valmiiksi, niin sitten saadaan ruveta ihmettelemään, että istutaanko sylissä vai kotona osa ja mihinkä mennään. Ja kuitenkin hyvien kulkuyhteyksien päässä pitää olla ja Tampere on ollut loistava paikka kehittyä ja kasvaa, mutta kyllä me sitten Euroopan laajuisesti kun kasvetaan, niin varmasti sitä paikallisuutta tulee myöskin tulevaisuudessa sitten siellä olemaan Keski-Euroopassa. Joo. Mutta sitten kun nämä lähtee tästä, niin ilmeisesti rekka peruuttaa tuosta ovesta sisään ja sitten kraanalla nostetaan se siihen lavalle. Juurikin näin. Siihen ajaa sitten isot lavetit alle ja siitä ne lähtee kumipyörillä sitten, on se Latviaan tai Virroille, niin samoja kuljetuspartnereita tästä
löytyy läheisyydestä ammattimaisia nostoja. Suomessa on kuitenkin onneksi tuommoisia isoja 400 kilovoltin päämuuntajakuljetuksiakin ollut, että ei enää niinku pelota noita kuljetusyhtiöitä. Tien kantavuudet ja muut on tietysti huomioon otettavia asioita kohteessa, kun keskelle mettää päätetään investoida. Niin. Enikohan on sähkövarastoteknologian suunnittelun, valmistuksen ja ylläpidon lisäksi myöskin energiahallintapalveluita tarjoaa. Eli Suomessa me pystytään sitten asiakkaan puolesta viemään nämä Eniko EMSillä reservi- ja energiamarkkinoille. Ja sieltä löytyy hyvin paljon samoja markkinapaikkoja, mitä siellä kotiakkumaailmassakin on, mutta siellä on tietysti sitten tällaisia tuotteita, missä yhden tämmöisen ikään kuin fleetin eli laivaston koko luokka pitää Fingridin silmissä olla vähintään megawattia eli 1000 kilowattia ennen kuin se pääset tarjoamaan. Ja meillä kun nämä muodostuu 10 megawateista, mitä me viedään asiakkaan puolesta, niin me päästään sitten multimarkkinassa paljon laajemmalle alueelle tekemään asiakkaille sitten rahaa. Nämä on loppujen lopuksi kuitenkin rahantekokoneita, mutta se ei ole se edellinen vuosi historiallinen tuotto koskaan tae tietysti tulevasta, mutta tällä hetkellä vielä se suurin asia näissä on reservienergiamarkkinat ja muita käyttökohteita keksitään koko ajan, kun sitä joustoa tarvitaan siinä vihreässä siirtymässä. Eli sähköautojen lataus on yksi avainasemassa, mutta sitten on myös siellä hybridvoimalaitoksissa erinäköisiä hyötyjä sitten tasesähköhallintaan ja muuhun. Eli nämä on vähän laajemmassa markkinakäytössä kuitenkin kuin se perinteinen kotiakku, vaikka sieltäkin löytyy toimijoita, esimerkiksi Elisa Gridle, jonka kanssa tehdään yhteistyötä. Että Eniko ei missään nimessä asiakkaita pakota ottamaan vain meidän ohjausjärjestelmää, vaan saa valita kyllä vapaasti. Että näissä on ihan teollisuusluokan standardit meillä rajapintamaailmassa, eli Modbus ja Profinetti on tämmöisiä yleisimpiä kaikille, jotka teollisuudessa työskentelee, niin yleensä tuntee. Ja nämä voidaan sitä kautta yhdistää sitten moniin eri alustoihin ja kiinteistöihin. Väännä mulle vielä vähän rautalangasta, että mitä eroa tällä on kotiakkuun? Tämä ilmeisesti pystyy vähän muutakin niitä reservimarkkinatuotteita hyödyntämään kuin se, mitä meidän pienet kotiakut. Niin. Kyllä. Kotiakuissa ollaan aika perinteisesti siellä FCR-D ja N ja markkinoissa, ja siellä Fingridillähän se D on, niin loppujen lopuksi se aktivoitumisaika ja purkuaika on hyvin pieni, mikä tarkoittaa myös sitä, että niiden akkujen elinkaarikin on todella pitkä. Eli muutama vuosi takaperin mekin tehtiin Enikona pelkästään FCR-D, N ja FFR-markkinaa. Ja näillähän kaikille löytyy Fingridin sivuilta sitten sekuntiohjaus määrä, että FFR:ssäkin pitää pystyä reagoimaan esimerkiksi kaikkein nopeimmalla niin alle 700 millisekuntiin siitä pyynnöstä. Eli säädetäänkö me sitä valtion kantaverkon taajuutta, sitä 50 Hz, jos se on noussut ylös tai alas, ja meidän täytyy joko avittaa sitä verkon nousua tai alas ja siitä maksetaan, niin siellä on eri nopeuksia sitten määriteltynä, ihan julkisesti löytyy näille mutta sitten siellä on energiamarkkinapaikoista sitten esimerkiksi tällainen kuin AFR ja MFR, niistä löytyy sekä kapasiteetti että energiatuotteet, ja sitten niistä löytyy sekä se niin sanotusti ylös tai alas menevä, ja kaikille on hinnat sitten myöskin olemassa. Ja nämä on semmoisia markkinapaikkoja, missä Fingrid vaatii, että yhden tämmöisen laitteen teho pitää vähintään olla megawatti, ja sulla voisi olla vaikkapa 350 kilowattisia 3 eri paikassa ympäri Suomea, ja sä viet ikään kuin yhtenä virtuaalisena voimalaitoksena sen, ja se on FG:n silmissä sen megawatin silloin. Eli näinhän se kotiakkumaailmakin toimii, että niitä 10 kilowattia voi olla sitten tuhansia, ja sitä kautta saada. Mutta niihin liittyy myös teknisiä rajoitteita, ja Fingridillä on hyvin spesifisti sähkövarastojen järjestelmäteknisissä vaatimuksissa määritelty kaikki, mitä pitää kapasiteettia olla, mitä pitää teholuokkaa ja huomioida häviöitä, ja mitä isompiin laitteisiin mennään, niin ne on luokiteltu A, B, C, D. A-luokka on oikeastaan se kaikki, mitä on kotona. Se ei niin paljon kiinnosta tuolla valtion kantaverkon toimistolla, mitä niillä tehdään, mutta heti kun mennään B yli megawattiin, niin näistä pitää oikeastaan 247 saada jo sitten tietoa toimitettua jopa verkkoyhtiöiden valvomoihin, ja meilläkin on sitten, vastataan puhelimeen, jos tulee soitto, että nyt täytyisi ajaa alas, meillä on verkossa tietynlainen vika. Nyt tuli kyllä niin paljon tietoa, että kiitos paljon tästä, ja kiitos. Pistäkää kysymyksiä ja kommentteja ja tuonne kommenttikenttään, ja tullaan vielä varmaan uudemman kerran, että tämä ei ihan yhdellä kertaa nyt pysty sulattamaan tätä kaikkea. Tässä on niin paljon monia asioita, ja teknologisesti varmaan aika moni on sanonutkin, että sähkövarastoteknologia on tällä hetkellä teknologia-alan nopeiten kasvavin ala. Ja siitä puhuu puolestaan meilläkin 4000% kasvu muutamassa vuodessa. Se on ihan valtava nopeus, missä tässä pitää pysyä mukana. Mutta hei, käykää kommentoimassa, tykkäämässä, tilatkaa kanava ja palataan seuraavalla
tutulla sähköautolla videolla. Kiitos. Bye bye.